Moikka taas. Moikka. Nyt me ollaan tässä Riihipupin edessä ja tää on tosiaan tässä juhla-areenaa vastapäätä ja tänne voi sitten tulla naukkailemaan drinksut vaikka bileiden yhteydessä. Ja tää on tässä pihapiirin keskellä ja tohon alas sivuun jää toi perhesauna. Siinä on itse asiassa myös uima-allas vieressä, mutta se ei ole nyt tällä hetkellä tietysti talvisaikaan käytössä. Ja tämähän on siis aivan hurmaava tää rakennus. Ja sitten vielä, olikohan se kärrynpyörä tossa seinällä. Ja kuikkastaan tästä eteenpäin, niin tällä hetkellä tää tila, niin täällä viljellään viljaa, mutta täällä on aikoinaan ollut myös possuja tai sikoja, ehkä paremminkin, niin vanha sikala on tossa ja tällä hetkellä siellä voi sitten yöpyä siellä yläkerrassa, eli sinne on rakennettu majoitustilat neljälle. Sitten täältä löytyy näitä pikkumökkejä ja tuolla itse asiassa takaviistossa niin on kärrysauna, eli täällä on kolmenlaisia saunoja. On toi kärrysauna, sitten kohta mennään Menninkäisen saunaa katsomaan ja sitten on toi perhesauna. Ja kesäaikaan täältä sitten löytyy majoitustilaa ja näitä mökkejä isommallekin porukalle. Ja ollaan tosiaan Ypäjällä, joka on tunnettu tietysti hevosista, niin sitten Ypäjän, onkohan hevosopisto nyt sitten oikea sana, niin se löytyy tosta sitten ihan pellon toiselta puolelta. Ja täällä on sitten tilaa ulkoilla ja liikkuu, jos tänne tulee lomaa viettämään. Ja tämähän on tosiaan sitten ihan puolen tunnin ajomatkan päässä esimerkiksi Toronsuon kansallispuistosta ja Liesjärven kansallispuiston kanssa tuossa ihan lähimailla. Tosi ihania lintukavereita tänne. Ja peuroja täällä on kuulemma paljon myöskin sitten tällä alueella. Tosta löytyy yksi mökki sitten mitä pystyy vuokraamaan. Ja jos puhutaan, että Suomessa ei ole edullista majoitusta, niin täällä on sänkypaikka alkaen 33 euroa per henkilö. Kyllä mä sanoisin, että aika edullisissa hinnoissa pyöritään. Ja siihen sitten omien toiveiden mukaan rakennetaan lisää sitten siihen päälle aamupalaa ja saunaa ja sen semmoista. Mutta täältä löytyy nämä paikan erikoisimmat ja kiehtovimmat jutut. Eli täältä löytyy tämmöiset kaariholvi, tämmöinen saunatupa kautta juhlatila. Ja me laitetaan siitä blogiin muutama kuva. Ja tämän voi myös majapaikaksi, sinne voi sängyt viedä, eli saa majapaikaksi sen myöskin. Ja jos on oikein kuuma kesähelle, niin pitäkää tämä mielessä, koska tuolla on kuulemma viileitä tuolla sisällä sitten. Täällä sitten taas on lämmintä, koska siellähän on savusauna. Joo. Se on maan alla. Kyllä. Se on kans hienosti sinne rakennettu ja sitten mikä parasta, niin paljon siinä sitten vielä pistetään lämpöämään, niin saa saunasta mennä lämpimään kylpyyn. Tai sitten saa ottaa kylmät kylvyt, eli täältä löytyy sitten vielä tämmönen pieni lampi, mikä on tänne tehty. Ja onkohan noin, että siinä on joku... Kyllä peura käynyt luistelemassa. Peura on käynyt vähän ottamassa pienet kuvioluistelut siinä. Ja onneksi on lampi tai sen verran paksus jäässä, ettei ole humpsahtanut sinne. Ja olisikohan siinä sitten joku kisu käynyt myöskin tepastelemassa. Siltä vaikuttaa. Joo. Mutta tällainen on Paijan maatilamajoituksen tää pihapiiri ja pubit ja saunat löytyy, että ei muuta kuin tervetuloa.